Tervetuloa hölkkälenkittäjän matkaan. Olet nyt tehnyt hyvän päätöksen hyvinvointisi tueksi. Muista, että jokainen treenikerta on edistystä kohti parempaa kuntoa ja terveyttä. Tämän treenin aikana parannamme kestävyyttä ja laitamme kalorit palamaan. Nyt mennään! Kiinnitä motiliivin vastinnauhat kyynärpantojen magneetteihin. Taivuta käsivarsia kevyesti koukkuun ja säilytä käsivarsien asento jämäkkänä. Olkapäästä ranteeseen saakka. Purista kädet kevyesti nyrkkiin, aseta peukalot nyrkkien päälle ja huolehdi, että peukalot osoittavat koko ajan suoraan menosuuntaan. Liikuta käsiä reilusti, suoraan edestakaisin eteen ja taaksepäin. Kävele rennosti ja rauhallisesti. Anna kehosi herätä ja lihastesi lämmetä. Hyvä. Muista hengittää syvään ja rentouttaa hartiasi. Pidä olkapäät alhaalla ja liikuta käsiä reilusti. Valmistaudu nyt ojentamaan kehosi hyvään ja ryhdikkääseen asentoon. Venytä niska pitkäksi ja suuntaa katseesi suoraan eteenpäin. Suuntaa huomiosi nyt keskivartaloon. Vedä napaa kohti selkärankaa ja ylöspäin. Säilytä vahva tuki keskivartalossasi. Hyvä! Liikuta käsiä reilusti. Ylävartalossasi lihakset lämpiävät ja ne tekevät nyt aktiivista työtä jopa 40% enemmän kuin ilman liiviä lenkkeiltäessä. Hyvä. Lämmitellään vielä hetki. Kuultuasi kohta äänimerkin, taivuta kädet 90 asteen kulmaan ja lähde hölkkäämään. Hölkkää mukavaan, hallittuun tahtiin, jossa tunnet pystyväsi ylläpitämään vauhtia. Pidä kädet 90 asteen kulmassa. Hyvä rytmi. Muista hengitys. Hyvä. Ja vielä jaksaa. Enää 30 sekuntia. Liikuta käsiä suoraan edestakaisin eteen ja taaksepäin. Reilut liikkeet. Keskity käsiin. Kun kohta kuulet äänimerkin, palaa kävelyyn ja anna sykkeen tasaantua. Erinomaista työtä.
Käytä tämä minuutti palautumiseen ennen kuin aloitamme taas uuden hölkkäosuuden. Voit halutessasi napata vastinnauhatkin irti kyynärpannoista ja antaa myös ylävartalosi huilata. Kuuntele kehoasi. Jos tunnet nyt liiallista väsymystä, hidasta vauhtia. Voit myös korvata seuraavat hölkkäosiot reippaalla tehokävelyllä. Kun kohta kuulet äänimerkin, taivuta kädet juoksuasentoon ja lähde hölkkäämään, tai halutessasi tehokävele. Kiinnitä nyt vastinauhat kyynärpantoihin takaisin, jos irrotit ne palautumisen ajaksi. Rytmitä käsillä. Vahvat kädet. Reilut, hallitut liikkeet. Pidä hallittu tahti. Mahtavaa. Säilytä hyvä rytmi. Hyvä. Muista kevyet nyrkit ja peukalot suoraan menosuuntaan. Suoraan, edestakaisin, eteen ja taaksepäin. Vielä jaksaa. Ja ihan kohta kuulet äänimerkin ja voit palata kävelyyn. Erinomaista työtä. Liikuta käsiä yhä hallitusti ja laajasti lapaluista lähtien. Tämä on lenkin puoliväli. Valmistaudut taas pian hölkkäämään. Kun kohta kuulet äänimerkin, taivuta kädet juoksuasentoon ja lähde hölkkäämään, tai halutessasi tehokävele. Hyvä. Ja vielä jaksaa. Enää 30 sekuntia. Liikuta käsiä suoraan edestakaisin, eteen ja taaksepäin. Reilut liikkeet. Kun kohta kuulet äänimerkin, palaa kävelyyn ja anna sykkeen tasaantua. Erinomaista työtä. Käytä tämä minuutti palautumiseen ennen kuin aloitamme taas uuden hölkkäosuuden. Liikuta käsiä reilusti. Kun kohta kuulet äänimerkin,
Taivuta kädet juoksuasentoon ja lähde hölkkäämään. Tai halutessasi tehokävele. Pidä kädet 90 asteen kulmassa. Hyvä rytmi. Muista hengitys. Hyvä. Ja vielä jaksaa. Enää 30 sekuntia. Liikuta käsiä suoraan edestakaisin, eteen ja taaksepäin. Reilut liikkeet. Keskity käsiin. Kun kohta kuulet äänimerkin, palaa kävelyyn ja anna sykkeen tasaantua. Erinomaista työtä. Käytä tämä minuutti palautumiseen ennen kuin aloitamme taas uuden hölkkäosuuden. Liikuta käsiä yhä hallitusti ja laajasti lapaluista lähtien. Liikuta käsiä reilusti. Valmistaudu taas pian hölkkäämään. Kun kohta kuulet äänimerkin, taivuta kädet juoksuasentoon ja lähde hölkkäämään. Tai halutessasi tehokävele. Rytmitä käsillä. Vahvat kädet. Reilut, hallitut liikkeet. Pidä hallittu tahti. Hyvä. Muista kevyet nyrkit ja peukalot suoraan menosuuntaan. Suoraan, edestakaisin, eteen ja taaksepäin. Vielä jaksaa. Vielä pieni hetki. Kun kohta kuulet äänimerkin, palaa kävelyyn ja vapauta kädet vastinnauhoista. Olet tehnyt upeaa työtä. Kävele rauhassa ja hengitä syvään. Ja anna sykkeen laskea. Hölkän ja kävelyn vuorottelu mahdollistaa kestävyyden vähittäisen rakentamisen. Kävelytaukojen lyhyet palautumisjaksot alentavat sykettä ja antavat lihasten hieman palautua, mikä voi auttaa ylläpitämään korkeampaa kokonaisintensiteettiä verrattuna siihen, jos yrittäisit hölkätä jatkuvasti ilman taukoja. Kävelyn ja hölkän vuorottelulla ylikuormituksen ja loukkaantumisen riski vähenee. Nyt olet ansainnut taputukset olalle. Kiitä itseäsi ja kiitä kehoasi. Seuraavaan kertaan. Tämän tyyppinen intervalliharjoittelu
parantaa kuntoa tehokkaasti ja tällä menetelmällä voi polttaa merkittävästi kaloreita.